Einar syntyi pienessä kylässä suuren kaupungin laidalla, mutta hän ikävöi tuntematonta jo varhaislapsuudesta asti. Eräänä päivänä, kun hän oli vain 10-vuotias, hän katosi useaksi päiväksi. Kun isä löysi hänet, hän istui metsän reunalla kertoen oudoista puiden kuiskauksista. Siitä lähtien Einar oli erilainen. Hän näki enemmän kuin muut. Hänen mielensä oli kuin avoin kirja, täynnä erikoisia tarinoita ja ideoita, joita hän halusi jakaa maailman kanssa. Mutta maailma ei aina ollut valmis sellaisille tarinoille. Kun Einar oli 20-vuotias, hän päätti jättää taakseen sen, mikä oli tuttua, ja lähteä tuntemattomaan. Näin hän päätyi Undarlegt Ruglille, missä kaikki oli erilaista. Täällä hän löysi paikkansa. Hän omisti koko elämänsä rakentamiselle. Undarlegt Rugl, saari täynnä salaisuuksia ja outoja tarinoita. Täällä Einar löysi paikkansa. Hän omisti koko elämänsä rakentamiselle. Rakennettiin epätavallisia rakenteita, joiden muodot näyttivät nousevan hänen mielikuvituksensa syvistä sopukoista. Tämä on hänen tarinansa. Betonimassat, terävät ääriviivat. Tämä oli hänen kieltään, jolla hän puhui luonnolle. Ja niin syntyivät teokset, jotka tänään määrittelevät tämän saaren identiteetin. Katsoessamme niitä, tunnemme kuin olisimme ylittäneet ajan ja tilan rajat. Maailma, jota kukaan meistä ei ole ennen tuntenut. Mutta onko tämä paikka todella olemassa? Täällä todellisuus sekoittuu unelmiin ja faktat myytteihin. Koska ehkä juuri epäselvyyksissä piilee tarinoidemme suurin voima.